Messun Dorna on aika monesti laulettu aaria ja kertoo Pekingistä ja siellä olevasta prinsessasta Durandoosta, joka on sikäli vähän erikoinen, että sillä kulkee kosioita ja se kysyy aina 3 arvotusta ja jos kosia ei tiedä vastausta, niin se katkaisee kaulan itse pääkohta. Ja tämä Kalaffi, joka nyt tässä laulaa, niin se päättää kuitenkin lyö kongin 3 kertaa ja tarkoittaa, että hän yrittää vastata kysymyksiin. Ja se yllätys, se osaa vastata niihin oikein. Ja kansa ja kuningas vaatii, että prinsessan pitää mennä nyt naimisiin, mutta sepä ei oikein halua. Ja Kalaffi ajatteli, että no eipä hän väkisin. Että hänpä sanoo yhden arvotuksen, että jos saat selville hänen nimensä huomiseen mennessä, niin saat tappaa hänet. Ja toivoo sitten siinä yön aikana, että Durando alkaisikin rakastaa miestä ja häntä. Ja nyt se taas miettii tässä, että mitä huomenna käy. Ja kun tämä Durando vielä haluaa saada sen nimen selville, niin se uhkaa tappaa koko kansan, jos ei ne saa sitä selville sitä sen yön aikana, tämä Kalafin nimeä. Että aika jännä paikka. Pitää sanoa, että Kalaf on myös, ei se kuva, että hän on prinssi, uuden prinssi, mutta ne ovat niin kuin inkognito. Niin, sen isä on kuningas, mutta se on vallasta tietysti tataarikuningas. Ja on oletettu, että tämä prinssi on kuollut. Sitä ei niin kuin tiedä, että se on elossa, sillä sitä ei tunne.